Se on Pevukka tässä, moro. Ja tänään julkaistiin CSK uusi update, johon tuli tämmönen grafiitti. Kuten tässä näkyy, että mä oon saanut jo tämmösen nyt niinku ilmaisiksi. Ja näitä voi spreija niinku kaikille seinille ja tälleen. Mutta ei kai just niinku pommin päälle tai jotain tämmöstä, että niinku jotain rajoituksia sinne kuitenkin on. Ja näitä voi käyttää niinku 50 kertaa aina yhtä. Ja näitä voi sitten ostaa. Just se, että avata ja koittaa saada jo vähän niin kuin hienompia ja parempia, mutta niin kuin mun mielestä, no joo, ihan silleen hyvä uudistus, mutta just, että vaan 50 kertaa voit käyttää ja sit se niin kuin häviää sun inventorista ja häviää sun, kun pitää ostaa uusi. Niin, vähän haisee jo rahastus, no totta kai CSGO-rahastus, mutta siis kertokaa alas kommentteihin, mitä te ootte mieltä. Mä näytän tähän vielä loppuun, että mitä kaikkia niin kuin voi oikeasti avata, näitä grafiitteja. Varmaan jo tulee jossain vaiheessa lisää näitä. Siis täällä on paljon tuttuja, niin kuin silleen, mitä on ollut aiemmin tarroina, mutta nyt on niin kuin spreinä. Ja oikeasti niin kuin, kertokaa ihmeessä, mitä te ootte mieltä näistä, että onko hienoja teidän mielestä. Ja tosiaan se tärkein kysymys varmaan, että ootteko oikeasti ostamassa näitä ja avaamassa näitä grafiittibokseja. Mutta joo, tällainen video tällä kertaa. Toista tykkäsit videosta. Jos tykkäsit, niin muista ihmiset, että peukku ylöspäin. Nähdään ensi videossa. Se on moro.